Great to be here with you Hienoa all. olla täällä. Just so thankful anytime I'm invited here. On kiitollinen olo, kun saa kutsun tänne. So thank you, Kiitos. Yogi. Yeah, Kiitos Jogi. inviting us here. Yeah, it's a pleasure to be here. On ilo olla täällä. And I've been thinking about a topic now for some time that I'd like to share with you today. No aihe, jota olen miettinyt jonkun aikaa ja haluaisin jakaa teille sitä. And sometimes when we're thinking about issues of life and death, Kun ajatellaan joskus elämän ja kuoleman asioita, sometimes we're anxious in our heart about those things. meille tulee sydämeen sellainen ahdistus. But it's when we go to the Word of God, Kun mennään Jumalan sanaan, we can get such clarity voidaan saada selvyyttä and such comfort ja lohdutusta, that the things are no longer bring a feeling of anxiousness to niin me. ettei meidän tarvitse enää olla huolissamme asiasta. And I was thinking there are basically three things On 3 asiaa, that all people wrestle with. joiden kanssa ihmiset painii. 3 important questions. 3 tärkeää asiaa. The first question is this: Ensimmäinen kysymys, where do I come from? mistä mä tulen? The second question is Toinen kysymys on, why am I here? miksi mä olen täällä? Third question is Ja 3. kysymys, where am I going? mihin mä oon matkalla? And whether people want to admit it or not, these are things that people do think about. Nämä on asioita, joita ihmiset ajattelee, vaikka ne ei välttämättä myönnä sitä. They linger in the back of our head somewhere, Se pyörii siellä niin kuin takaraivossa. and occasionally they come up. Ja joskus ne aina pulpahtaa pintaan. We think about those things. Ja me aletaan ajattelemaan niitä. Now, of course, as Christians, we think completely different. No kristittyinä me ajatellaan täysin toisella tavalla. And we've been taught in the Word of God that these things are settled for us. Ja meidän Jumalan sana on opettanut, että nämä asiat on niin kuin selvitetty ja ne on niin kuin selviä. But I love the fact that this book, the Bible, Mutta on ihanaa, että tämä Raamattu-kirja is the only book in the world, I believe, that truly gives satisfying answers to us. että se on ainoa kirja maailmassa, joka antaa tyydyttävän vastauksen näihin kysymyksiin. Truly heartfelt, satisfying answers. Sellaisia sydämeen käyviä vastauksia. And we are called by God to give an answer to every man that asks a reason of the hope that's in us. Ja Jumala on antanut meille käskyn niin kuin kertoa, todistaa siitä toivosta, mikä meille on annettu. With meekness and fear. Niin kuin nöyrästi ja pelolla. And 1 Peter 3:15 says, Se on 1 Pietari 3:15. we don't have to turn there, but that's what God would have us do. Ja tätä Jumala niin kuin haluaa, että me tehdään. To have an answer. Että meillä on vastaus. And I'm sorry, one moment. How long do I have to? Okay. Thank you. Okay. Have you ever worked a puzzle? How many have worked a puzzle Oletteko te before? koskaan tehnyt tuommoista, mikä se on, palapeliä? Many have, yeah. Sometimes I haven't worked too many, but a couple I have worked. Mä oon tehnyt koonnut muutamia palapelejä. And it's great when you get a piece of the puzzle and you know where it goes. On hienoa löytää pala, joka löytää paikkansa. And our faith is like that. Ja meidän uskomme on samanlainen. You know, when we read the Bible, Kun me luetaan Raamattua, we start picking out little verses here and there. me aletaan poimia erilaisia jakeita sieltä täältä. Old Testament and New Testament. Vanhasta ja Uudesta testamentista. And then we're able to build a picture. Ja siitä muodostuu sellainen kokonainen kuva. And that picture that we build Ja se kuva, minkä me rakennamme, is like it's the picture that we build from the Bible and through the Holy Spirit. ja se muodostetaan niin kuin Raamatun kautta, Raamatusta niin kuin Pyhän Hengen kautta. And these things become a conviction for me. Ja niistä tulee meille sellainen vakaumus. And they're comforting to me. Ja se lohduttaa meitä. And then I have an answer for other people. Ja silloin mulla on myöskin vastaus toisille ihmisille, jotka kysyy. And convictions are important. Ja vakaumukset on tärkeitä. Sometimes they change Joskus ne muuttuu. with time, certain Ajan myötä. convictions. But actually, there are certain things that shouldn't change. Mutta tietenkin on sellaisia asioita, minkä ei pitäisi muuttua. For instance, I believe that Jesus died on the cross for my sins. Esimerkiksi mä uskon, että Jeesus kuoli mun syntieni takia ristillä. That's something that can never change. Ja se ei voi muuttua. That's foundational to Se on what we niin kuin believe. perustavaa laatua to the oleva Christian uskomus faith. ja vakaumus.
I have just to give you an example, I have a friend Esimerkiksi mulla on yksi ystävä in another ministry, eräässä toisessa palvelutyössä, a Baptist church. Baptist? baptistikirkossa. Joo, And I found out recently ja viime aikoina sain kuulla, that he does not believe that there's a rapture. että hän ei usko niin kuin ylöstempaamiseen. And I was kind of like a little shocked Mä olin vähän järkyttynyt, because I had studied theology in a seminary in a Baptist seminary in Georgia. ja mä olin opiskellut Georgiassa niin tämmöisessä baptistiseminaarissa. And so I thought all Baptists believe in the rapture of Ja the mä ajattelin, että church. kaikki baptistit uskoo niin kuin ylöstempaamiseen, But he did not. mutta hän ei. But on the other hand, Mutta toisaalta he's a really good friend of mine. hän on hyvä ystäväni And we have great fellowship together. ja meillä on hyvä yhteys keskenämme. And I'm just using this as an example Mä käytän tätä vain esimerkkinä. that there are things that are not necessarily essential to the Christian faith. On tämmöisiä niin kuin kehällisiä asioita kristinuskon kannalta. He does believe Jesus is coming back, Hänkin uskoo, että Jeesus tulee takaisin, but at the end of the tribulation period. niin kuin tämän kärsimysajan jälkeen lopussa. Without talking about that anymore, really, just to say that there are certain things that have changed in my life through the years that I believe. Ja myöskin minun niin kuin uskon elämässäni on asioita, jotka on muuttunut vuosien mittaan, But they're not essential to the Christian faith. jotka ei ole niin kuin se keskiössä olevia kristillisiä faktoja. But so that's important that we understand that we can have fellowship with other Christians as well that don't necessarily believe the way we do about everything. Niin, eli meilläkin voi olla yhteys toisiin kristittyihin, vaikka ne ei ihan samalla tavalla ajattele kuin me kaikista asioista. But today I want to talk about the last of these three questions. Ja that I tänään mä mentioned. haluan puhua tästä kolmannesta kysymyksestä. Where am I going? Mihin mä oon matkalla? Where are we going? Mihin me ollaan matkalla? And so to talk about that is talk about the doctrine of the afterlife. Eli puhutaan niin kuin tästä kuolemanjälkeisestä elämästä ja siitä, mitä siitä opetetaan. And sometimes these can be a little unsettling to think about death. Voi olla niin kuin sellainen jotenkin huolestuttavaa tai silleen, niin kuin, että ei ole varmaan, mitä pitäisi ajatella tästä kuolemanjälkeisestä ajasta. To think about the reality of heaven and hell. Tai ajatella niin kuin vaikka taivaan ja helvetin todellisuudesta. And of course, specifically hell. Ja varsinkin helvetti on sellainen huolestuttava. And many people don't want to talk about that. They don't want to think about that. Ihmiset ei halua puhua siitä eikä ne haluaisi ajatella sitä. But in the Gospel of Luke, Luukkaan evankeliumissa there is a story that Jesus tells us that only appears here in chapter 16 of Luke. ja se on, Jeesus opettaa tästä täällä Luukkaan evankeliumin luvussa 16. Ja se ei ole missään muualla Raamatussa. And I believe Uskon. that it is different from his other stories. Tämä poikkeaa niin kuin näistä hänen muista tarinoistaan. Jesus spoke about a lot of parables. Jeesus puhui vertauksin. This seems to be different. Tämä tuntuu vähän erilaiselta. First of all, Jesus uses actual names of people, Jeesus käyttää ihmisten oikeita nimiä, which he does not in his other parables. joita hän ei käytä niin kuin muissa niin kuin, vertauksissansa. There doesn't seem to be a specific moral. Eikä tähän liity To the niin kuin story. mitään erityistä opetusta tähän niin kuin vertaukseen. So, in essence, Jesus starts this story pretty straightforward Jeesus aloittaa tämän tarinansa niin kuin hyvin suoraviivaisesti, in a journalistic way. niin kuin tämmöisessä niin kuin lehtimiestyyliin. So I think it's more of a historical narrative. Se on niin kuin enemmänkin historiallinen niin kuin kertomus. Now, this is my conviction. Näin mä koen. But as you read it, you can develop your own conviction. Ja kun te luette, niin voitte toki tehdä muitakin And tulkintoja tai näkemyksiä. This is not essential to our faith. So you have the freedom to think what you want to think about Voitte this, vapaasti ajatella tästä, mitä ajattelette, or to come to a conclusion yourself. tai tulla jonkunlaiseen johtopäätökseen siitä itse. But whatever you may believe about this, I think this is a very vivid picture for us Mitä ikinä sä ajatteletkin tästä, niin tämä on hyvin tämmöinen elävä kuva of the afterlife. näin kun tästä kuoleman jälkeisestä elämästä. There have been many books through the years of people that have written about the afterlife. On monia kirjoja kirjoitettu tästä kuoleman jälkeisestä elämästä. There have been many people that have had near-death experiences. Ja on ihmisiä, joilla on ollut tämmöisiä niin kuin tämmöisiä rajakokemuksia. And one such man is
his name is Don Piper. He's a pastor in the United States. Eräs tämmöinen henkilö on Don Piper, joka on pastori USAssa. He was in a bad car accident. Hän joutui auto-onnettomuuteen. He wrote a book called 90 Minutes in Heaven. Has anybody ever heard of that book? Oh, you have, yeah. Eli tämmöinen kirja kuin 90 minuuttia taivaassa. Hän on kirjoittanut semmoisen. And I have personally read it. Mä oon itsekin lukenut sen. And I enjoyed it. Ja nautin siitä. But I'm also skeptical when I read things like this. Mä oon skeptinen, kun luetaan tämmöisistä asioista. Because it's one man's experience. Koska tämä on niin kuin yhden ihmisen kokemus. But if it doesn't contradict the Bible, mutta jos ei se ole ristiriidassa Raamatun kanssa, then I have really no reason to believe that it's not he's telling the truth, that he really had this experience. Eli jos ei ole ristiriidassa Raamatun kanssa, niin ei ole syytä epäillä, että se olisi jotenkin niin kuin, että hän keksisi tämmöisiä tarinoita. But there's another book called 23 Minutes in Hell. Sitten on semmoinen kirja kuin 23 minuuttia helvetissä. And it's written by a man by the name of Bill Weiss. Bill Weiss-niminen mies on kirjoittanut sen. And both of these books were on the New York Times bestseller list. Ja molemmat näistä on ollut tämmöisen New York Timesin niin kuin parhaiten myyvien kirjojen listalla. And the point I just want to make with this is ja se, mitä mä haluan tästä sanoa, that people are genuinely interested in the afterlife. Että ihmisiä todella kiinnostaa tämä kuoleman jälkeinen elämä. People want answers. Ihmiset haluaa vastauksia. So how many here are interested in the afterlife? Kuinka moni teistä on kiinnostunut kuoleman jälkeisestä elämästä? Yeah, I think we all are, right? Me kaikki varmaankin. And I think if you're a Christian and if you're not interested in the afterlife, jos sä oot kristitty ja sä et ole kiinnostunut kuoleman jälkeisestä elämästä, I think there's something fundamentally wrong there. Siinä on jotain pielessä. We should be. Meidän pitäisi olla kiinnostuneita. Because our destination is heaven. Koska päämäärä on taivas. And as the Bible says, we are just pilgrims and strangers that are passing through. Ja niin kuin Raamattu sanoi, me ollaan vaan tämmöisiä niin kuin kulkijoita ja tämmöisiä muukalaisia täällä maan päällä. This is not our home. Tämä ei ole meidän koti. But there, that is our home. Mutta tuolla on meidän koti. And I'm pointing up for a reason. Ja mä näytän ylöspäin ihan tietystä syystä. And I'll talk about that later, why I'm pointing Puhun up. siitä vielä myöhemmin, että miksi mä näytän ylöspäin. But I don't think it's a random, insignificant thing that people think about the afterlife. Et se ei ole mikään sattumanvarainen asia, että ihmiset ajattelee tästä kuoleman jälkeisestä elämästä. But I believe that it's something that is placed in every human being. Vaan se on niin kuin tämmöinen asia, joka on laitettu jokaisen, se on istutettu jokaisen ihmisen sydämeen. Something that is intuitive. Se on niin kuin intuitiivinen asia ihmiselle. It's something we know. Jotain, mitä me tiedetään. There's something more than just going into a grave. Se on jotain muuta kuin vaan se, että me joudutaan hautaan. Breathing my last breath, going into a grave. Henkästään viimeinen henkäys ja sitten mennään hautaan. And then having dirt thrown on me. Ja sitten tulee multaa päälle. There's something more. On muutakin. On muutakin kuin tämä vaan. So why do we know this and how do we know this? No, miksi me tämmöinen tiedetään ja miten me tiedetään tämmöinen? Ecclesiastes 3:11. We don't have to turn there. Toi saarnaaja 3:11. But it tells us that God has placed eternity in the heart of man. Sanoo, että Jumala on laittanut ihmisen sydämeen ikuisuuden. God has put this intuition in us. Tämä intuitio on meissä sisällä. Every human being. Jokaisessa ihmisessä. There was a man that wrote a book in 1980. His name was Don Richardson. Don Richardson kirjoitti 1980-luvulla. But he wrote a book called Eternity in Their Hearts. Sen nimi oli Ikuisuus heidän sydämissään. And he did a lot of traveling. Ja hän matkusti paljon. And he traveled to some very remote places of the earth. Hän matkusti hyvin kaukaisiin paikkoihin maailmassa. But he found that people they had an understanding of God. Heillä oli ymmärrys Jumalasta. They had a spiritual desire for God. Ja heillä oli hengellinen niin kuin jano Jumalan puoleen. They had a spiritual desire for the afterlife. Ja heillä oli hengellinen jano niin kuin iankaikkiseen elämään. For spiritual things. Hengellisiin asioihin. So even if a person calls themselves an agnostic or an atheist, vaikka ihminen sanoo olevansa agnostikko tai ateisti, there's something inside of them that is gnawing in the inside, saying, "Hey, there has to be more." Joku heidän sisimmässään kalvaa, että jotain muuta pitää olla. Just to preface what I'm going to say here, how many understand the game of baseball, American baseball? Johdantona, niin kuinka moni teistä tietää amerikkalaisen baseball-pelin säännöt? And I know you have pesäpallo here, right? Tiedätte, meillä on pesäpallo Suomessa. So I know there's some similarities. Niissä on samankaltaisuuksia. But of course in the game of baseball there's
There's a batter. You have a batter here. Eli baseballissa on siis on niin kuin lyöjä. But then you have a pitcher Ja sitten on se lukkari. in America that throws the ball very, very fast. Ja lukkarin tehtävä on heittää se pallo todella kovaa. And up to 160 kilometers per hour. Näinkin kovaa kuin 160 kilsaa tunnissa se pallo So voi lentää. you don't want to be hit by the ball. Etkä halua, että se pallo osuu sun naamaansa. It can really cause some damage. Tulee vahinkoja. But I just want to tell a joke about this. Mä tätä vitsailu. There was a man that was praying Eräs mies oli rukouksessa. every day. Hän rukoili joka päivä. He was praying that to asking God, is there baseball in heaven? Hän kysyi Jumalalta, että onko taivaassa pesäpalloa, baseballia. Is there baseball in every day? He asked that. Joka päivä hän rukoili. And one day an angel appeared to him Eräänä päivänä enkeli ilmestyi. and said that I'm here because of your prayers Mä oon täällä sun rukousten tekijäsi. to answer your prayer. Vastatakseni sun rukouksiin. He said, okay, all right. So tell me, is there baseball in heaven? I Okei, really want to know. no kerro mulle, että onko siellä taivaassa pesäpalloa? And the angel said, I have good news and bad news. Enkeli sanoi, että mulla on sulle hyviä ja huonoja uutisia. He said, okay, well, give me the good news. Give me the Anna hyvät uutiset. And he says, yes, there's Kyllä. baseball in heaven. Taivaassa pelataan baseballia. And it's sunny every day, Aurinko paistaa joka päivä. never rains. Ei ikinä saada vettä. 24/7 you can play baseball. Joka päivä 24/7 voi pelata pesäpalloa. Every day is a baseball Joka day. päivä on pesäpallopäivä. He says, wow, that's awesome. Okay, great. Mahtavaa, hienoa. But tell me what is the bad No, news? mikä se huono uutiset sitten on? And he said, well, the bad news is Huono uutinen on se, you're going to be there on Thursday and you're going to pitch. sä joudut torstaina lähteä sinne syöttämään. And that joke probably didn't go over at all with you, but Kaikilla the angel was basically saying Enkeli sanoi, että you're dying soon. That's Kohta the sä bad news. kuolet. You're going to be there in heaven playing already now. So sorry, I understand this, this is not a very biblical thing. Obviously, I don't tämä ei believe mikään there's baseball in raamatullinen heaven. vitsi. But the Bible does tell us that we all have an appointment with death. Mutta Raamattu sanoo, että meillä kaikilla on niinku tällainen tapaaminen kuoleman kanssa. Hebrews 9:27 tells us that. Hebrealaiskirja 9:7 It's sanoo. appointed unto every man Se on annettu jokaisen ihmisen osaksi to die, kuolla once to die, kerran and then judgment. ja sen jälkeen tulee tuomio. So every man has to die. Jokaisen pitää kuolla. Jokaisen Every ihmisen. man will face some form of judgment. Ja jokainen joutuu kohtaamaan jonkunmoisen niin tuomion. And as we know, for the Christian, our judgment is completely different from the unbeliever's judgment. No tietenkin sitten uskovan tuomio on erilainen kuin ei-uskovan tuomio. Our judgment has to do with 2 Corinthians 5:10, for instance, the bema seat judgment, Tämä uskovan tuomio based on rewards. perustuu tähän niin kuin It's ansioon. called bema seat. Bema is in the Greek. That's the Greek. So it's Bema. yeah. What's that? It's the place where rewards are given out. where Paikka, Christians jossa appear. saadaan niin kuin palkkio. Yeah. Joo. Eli Yeah. se on niin kuin palkkio. And that's mentioned in 2 Corinthians 5:10 Toisessa korintolaiskirjassa 5:10. and Romans 14:10 through 12 as well. It's Ja mentioned. Roomalais 14, 10-12. But just to think about this for a moment, even the wealthiest people on earth will stand before God someday. Että on hyvä miettiä sitä, että jopa rikkaammat ihmiset maailmassa, nekin joutuu tuomiolle, Jumalan tuomiolle. Elon Musk, probably Elon everybody's Musk. heard that name. Joo. He will stand before God someday, Hänkin seisoo Jumalan edessä eräänä päivänä. as will President Trump, Ja presidentti Trump myöskin, as will Bill Gates, Bill Gates, all these big names that you can throw out there. kaikki nämä tunnetut nimet. Second wealthiest man in the world that I guess he founded the Google. Everybody's familiar with Google. Larry No. Page. Larry Page, joka on maailman toiseksi rikkaan Also. mies ja perusti Googlen. So Hänkin joutuu tuomiolle. that's something that even the very wealthiest people cannot get out from under. They will die someday, Joo, jokainen, jopa nämä rikkaammatkin, niin nekään ei voi välttää sitä kuolemaa ja and they will tuomiota. stand before God, Ja joutuu Jumalan eteen and they will have to give an account for their lives. ja tehdä tiliä elämästänsä. Even our founding father of my country, one of the founding fathers, Benjamin Franklin. I don't know if anybody's heard of him or not. Yksi Yeah, näistä yeah. Amerikan perustajaisistä, Benjamin Franklin, He said there are two things that are certain in this world: on kaksi asiaa. Hän sanoi, että on kaksi asiaa, jotka on täysin varmoja. death Kuolema and taxes.
ja verot. That's what he said. So, and we understand Ymmärrämme, että there are other things that are certain in this world as well, but on muitakin asioita, he mutta wanted to make a nämä point kaksi there. ainakin hänen mielestänsä oli tärkeitä. But in Luke chapter 16, Luukas 16. keep hitting this mic. Jesus shares a story about two men Jeesus kertoo kahdesta miehestä, who die. jotka kuolevat. And again, I do believe that Jesus is trying to give us some truth here to this story. Ja Jeesus yrittää nyt tässä kuvata tämmöistä totuutta, niin kuin tämän tarinan avulla. But these are two very different men Kaksi hyvin erilaista miestä, who live two very different lives. ja he elivät hyvin erilaisia elämiä. One man is left unnamed. Yhtä ei mainita nimeltä. He's just called the rich man. Häntä kutsutaan rikkaaksi mieheksi. Why is he left unnamed and just called the rich man? No miksei häntä ole nimetty ollenkaan, vaikka häntä kutsutaan vain rikkaaksi? I think it has to do with John chapter 10 personally. Se liittyy Johanneksen evankeliumin 10. lukuun. The shepherd knows his sheep by name. Siinä sanotaan, että paimen tietää nimeltä omat lampaansa, The rich man is not his sheep. mutta rikas mies ei ole hänen lampaitansa. But the other man, his name is Lazarus. Mutta se toinen mies, hänen nimensä on Lasarus. And Lazarus is a Greek name. Lasarus on kreikkalainen nimi. He also has the Hebrew equivalent to this name Siitä on myöskin hebrealainen vastine tälle nimelle. is Eleazar. Eliezer. And it was very common in those days to have several different names because of the languages. Ja oli tyypillistä, että eri kielistä johtuen niin ihmisillä oli useampi nimi. And as you know, there were 4 different languages that were spoken during those days. Ja Jeesuksen aikana puhuttiin 4 eri kieltä. There was Greek, Oli kreikka, Hebrew, hebrea, Aramaic, aramea and Latin. ja latina. And the Greek was really kind of like the English of today. Joo, kreikka siihen aikaan vastasi niin kuin nykyaikana englantia tämän Very maailmassa. widespread and most people everywhere can speak it. Laajasti levinnyt ja monien osaama kieli. Hebrew was the language that was spoken in the temple worship, Ja hebreaa käytettiin siinä temppelipalveluksessa, synagogue, synagogassa, also when they read the Torah, ja kun luettiin Tooraa, it's in Hebrew. se oli hebreaksi. Aramaic was the language Aramea oli se kieli, that was spoken among the Jews jota puhuttiin juutalaisten keskuudessa. in Judea, Juudessa, Galilee, Galileassa, very widely spoken. laajalti puhuttiin sitä kieltä. Latin, of course, was the Roman language. Ja latina oli sitten roomalaisten Roman kieli. government, Roman military, Hallituksen ja Latin was sotilaiden used. puhe But tai kieli. but this name Eleazar, that's his Hebrew name. Ja Eliezer oli tämä Lasaruksen hebrealainen nimi. And it comes from 2 words in the Hebrew. Ja se tulee 2 sanasta hebrean kielessä. El, Meaning God, joka tarkoittaa Jumalaa. Azar meaning help. Isar on apu. So literally his name in Hebrew means God is my helper. Eli se hebreaksi se tarkoittaa kirjaimellisesti Jumala on auttajani. And if you read this story, you understand that God did indeed become his helper. Ja niin kuin tarinasta voidaan ymmärtää, niin Jumalasta tuli todella hänen apunsa tai auttajansa. And by the way, this is not the same Lazarus that was spoken about in John chapter 11. Mutta tämä ei ole sama Lasarus kuin josta puhutaan Johanneksen 11. luvussa. It doesn't seem to fit. Ne ei niin kuin sovi yhteen. That was Martha and Mary's brother Lazarus. Ja tässä oli kysymys siis tässä jälkimmäisessä niin Martan ja Marian veljestä Lasaruksesta. I think their lives are too different to be the same man. Niiden elämät on niin erilaisia, että kyse ei ole samasta miehestä. But nevertheless, it was a common name. Mutta se oli yleinen nimi siellä. But I want to show you a slide here. Mä haluan näyttää teille dian. The first slide. Ensimmäinen dia. I'll show you another slide as well. But these were the 2 men. Tässä on nämä 2 miestä. The rich man and Lazarus. Rikas mies ja Lasarus. So the rich man, as you see, was wealthy. Ja rikas mies oli rikas. Lazarus was poor. Ja Lasarus oli köyhä. The rich man was well dressed. Ja rikas mies oli hyvin pukeutunut. Lazarus was homeless. Ja Lasarus oli koditon. The rich man was well fed. Ja rikas mies oli hyvin syönyt. Lazarus begged for crumbs. Ja Lasarus rukoili tämmöisiä niin kuin murusia.
A rich man lived a life of luxury and ease. Ja rikas mies eli tämmöistä ylellistä, helppoa elämää. And Lazarus lived a life of poverty and disease. Ja Lasarus eli köyhyydessä ja niin kuin sairaana. The rich man died and went to torment. Ja rikas mies kuoli ja joutui kärsimykseen. Lazarus died and went to paradise. Ja Lasarus kuoli ja hän meni paratiisiin. And so just to think about how incredibly different their lives were. Eli elämät oli hyvin erilaisia. By the way, it was very common in those days to believe that this man, the wealthy man, Oli hyvin tyypillistä siihen aikaan ajatella, että rikas mies. it's very common to believe that if you were wealthy, you were blessed by God. Eli ajateltiin, että jos on rikas, niin silloin on saanut Jumalalta siunauksen. That's why there's even a passage in the Bible On sen takia Raamatussa kohtia, where Jesus talks about the camel entering through the eye of the needle. jossa Jeesus sanoi, että kamelin on vaikea mennä niin kuin neulansilmän läpi. It's easier for a camel to enter in through an eye of a needle than a rich man to go to heaven or to enter the kingdom. Kamelin on helpompi mennä neulansilmästä läpi kuin rikkaan päästä taivaaseen. And the reason he said that was because of the things that they cling to, their heart clings to, the things that they desire. Se johtuu siitä, että Jeesus opetti sen takia, että rikkaat ihmiset usein niin kuin takertuu siihen omaisuuteensa. Keeps them away from humbling themselves and receiving God. Ja se estää heitä nöyrtymästä ja niin kuin saamasta Jumalan armoa. Oftentimes. Usein. But one of the disciples said, well, hey, how can anybody get to heaven then? Or how can anybody enter the kingdom? No, opetuslapset kysyivät, että kuinka kukaan sitten voi päästä taivaaseen. And of course Jesus said, what's impossible with man is possible with me. Eli se, mikä on mahdotonta ihmiselle, se on mahdollista Jumalalle. But just to mention also, we find him also in paradise. In fact, we can bring up that other slide as well. Eli myöskin Abraham oli siellä paratiisissa. Ja nyt otetaan se toinen slaidi. That's why this is called Abraham's side, paradise. Tässä on Abrahamin puoli, on tässä paratiisin puolella. Abraham was there. Abraham oli siellä. In fact, the conversation in that chapter, oftentimes we think, okay, yeah, it was between God and the rich man, but it wasn't. Tässä ei ollut siis kyse keskustelusta Jumalan ja rikkaan miehen välillä. The conversation was between Father Abraham and the rich man. Vaan rikas mies ja Abraham keskustelivat siinä. But I want to make something also very clear that these two men that we spoke about, haluan tehdä selväksi, että nämä kaksi miestä, joista puhuttiin, they didn't go to their respective places because of something called karma. He eivät menneet näihin eri paikkoihin niin kuin karman takia. And karma, if you understand what that means, that's you do good things fall back on you, kind of a thing. Karma tarkoittaa sitä, että jos teet hyviä asioita, niin sitten sulle tulee hyvää. And if you do bad things, jos of teet course, pahoja asioita, niin sitten tapahtuu pahoja asioita. Bad things will happen to you. Pahoja asioita tapahtuu. But you know what? Karma really has no place in the Christian faith. Et karma ei oikeastaan liity tähän kristilliseen uskoon. I hear sometimes even Christians talking about this, but joskus kristityt saattaa puhua vähän siihen tyyliin. But it comes from the Eastern religions of Hinduism and Buddhism. Se enemmän liittyy tänne idän uskontoihin, hindulaisuuteen ja buddhalaisuuteen. But Lazarus was a man whose heart was right before God. Mutta Lasarus oli mies, jonka sydän oli niin kuin Jumalan mielen mukainen. Lazarus had a hard life. Lasaruksella oli vaikea elämä. Maybe he made a lot of bad decisions. Ehkä hän teki huonojakin ratkaisuja. But just like Abraham, he believed God. Mutta aivan kuten Abraham, niin hän uskoi Jumalaa. And it was counted unto him for righteousness. Ja siitä seurasi tämä vanhurskaus. That means that God gave him his very own righteousness and put in his heart. Eli Jumala antoi oman vanhurskautensa hänen sydämeensä. And Abraham believed God and it was counted unto him as righteousness. Abraham uskoi Jumalaan ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. And there's several verses about that. Genesis 15:6. Esimerkiksi 1 Mooseksen kirja 15:6. Romans 4:3. Roomalaiskirja 4:3. Now the revelation of God has changed a little bit. Ilmestys Jumalasta on hiukan muuttunut. A lot, I would say. Aika paljonkin. Today our faith is in Jesus Christ personally. Tänä päivänä meidän uskomme on Kristukseen, niin kuin henkilökohtainen usko Kristukseen. Old Testament, the faith was in Yahweh. Ja Vanhassa testamentissa usko oli Jahween. It's counted as righteousness to us today, but we place our faith in Jesus Christ. Eli edelleenkin se luetaan meille niin kuin vanhurskaudeksi, mutta me panemme uskomme Jeesukseen Kristukseen.
So the rich man and Lazarus is prior to the crucifixion. Eli rikas mies ja Lasarus tapahtui siis ennen ristiinnaulitsemista. The rich man, on the other hand, his heart was not right with God. Rikkaan miehen sydän ei ollut niin kuin Jumalan mielen mukainen. How do we know this? No mistä me tiedetään se? Well, we know this by his own account. Me tiedetään hänen omasta todistuksestansa. It's his own admission. Hän itse myönsi näin. And I'm going to paraphrase a little bit of this here for you now. We don't have to read those verses. Mä nyt tässä vähän omin sanoin sanon tätä, mitä tämä rikas mies sanoi. But the rich man is in hell. Rikas mies on siis helvetissä. That side torment. Täällä kärsimyksen puolessa. And he's talking to Father Abraham. Hän puhuu isä Abrahamin kanssa. He's saying, Father Abraham, I have 5 brothers. Isä Abraham, minulla on 5 veljeä. And he's basically saying they're on their way to hell, this place. Ne on nyt matkalla niin kuin helvettiin, tähän pahaan paikkaan, missä mäkin olen nyt. Just like me. Kuten minäkin. But send Lazarus Mutta tämä Lasarus, to tell them. Niin voitko lähettää Lasaruksen kertomaan heille? If you tell them, send Lazarus to tell them and they will repent. Jos lähetät Lasaruksen niin kertomaan heille, niin että he niin kuin tekisivät parannusta. And they will not come here. Jotta he eivät joutuisi niin kuin tänne So kärsimykseen. he's basically saying, I didn't repent. Hän sanoi, että minä itse en katunut. So he understood that he didn't do that. Ja hän ymmärsi näin, että hän ei ollut katunut. But he's hoping that his brothers will. Mutta hän toivoo, että hänen veljensä voisivat katua. And incidentally, I want to say that repentance is a very vital part of the gospel message. Katumus on ja parannuksen teko on niin kuin aivan oleellinen asia niin kuin evankeliumissa. Jesus even said in Mark 1:15 when he started his ministry. Markuksen evankeliumi 1:15 niin sanoo silloin, kun Jeesus aloitti palvelutyönsä. He said, the time is fulfilled. Aika on täyttynyt. The kingdom of God is at hand. Taivasten valtakunta on käsillä. Repent and believe the gospel. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumiin. Today, that's what's necessary today. Tänäkin päivänä se on välttämätöntä. That's the gospel message. Se on se evankeliumin sanoma. Repent and believe what Christ has done for us. Tee parannus ja usko, mitä Jeesus on tehnyt meille. But Abraham answered the rich man. Abraham vastasi rikkaalle miehelle. He said, no, I will not send Lazarus. En lähetä Lasarusta. If they didn't hear Moses and the prophets, jos he eivät kuulleet Moosesta eivätkä profeettoja, they will not be persuaded if someone comes back from the death. Eivät he niin kuin vakuutu siitä, että joku tulee kuolleista takaisin ja tulee kertomaan. But so we see here the stark contrast between these 2 men and these 2 places. Me näemme tässä suuren kontrastin tässä niin kuin näiden 2 miehen välillä ja näiden 2 paikan välillä. The place of torment where the rich man goes because his heart is not right with God. Se kärsimyksen paikka ja tämä rikas mies, joka joutui sinne sen takia, että hänen sydämensä ei ollut Jumalan mielen mukainen. And he talks about flames. Siellä puhutaan liekeistä. He talks about the torment or the pain. Kärsimyksestä ja kivusta. And the suffering. Kärsimyksestä. And it's a long way from what God had in mind for this man. Ja se on kaukana siitä, mitä Jumala oli suunnitellut tälle miehelle. Just like the woman at the well in John chapter 4. Niin kuin tämä Sykarin kaivon nainen. She received what Jesus had. Tämä Sykarin nainen, hän otti vastaan sen, mitä Jeesus halusi antaa. He said, I have living water. Jeesus sanoi, että minulla on elävää vettä. If you receive this living water, jos otat vastaan elävän veden, you will never thirst again. Sulle ei tule jano enää uudestaan. This man was thirsting. Ja nyt tämä mies oli janoinen. But Lazarus dies and he goes to the place of comfort in paradise. Ja Lasarus kuolee ja hän menee sinne paratiisiin, sinne mukavaan paikkaan. And notice this, when Lazarus died, and you can look in verse 22 if you want, but Lazarus died and he was carried by angels to this place. Jakeessa 22 sanotaan, että kun Lasarus kuoli, niin enkelit kantoivat hänet sinne paikkaan. And it's comforting to us to know that when we die, on lohduttavaa tietää, että kun me kuollaan. This is angels plural, so there's at least 2 angels. Se on niin kuin enkelit monikossa, vähintään 2. Will meet us. Ne tulee meitä kohti. One of the saddest things I remember now in the last few years is the COVID. Ikävimpiä asioita viime vuosina oli tämä koronajuttu. And how so many elderly people were dying of COVID. Monet vanhukset niin kuin kuoli tähän koronaan. And they were alone. Ja ne oli yksin. People, because of the restrictions of COVID, they weren't allowed to have visitors. Ja näistä koronarajoituksista johtuen heillä ei saanut käydä vierailijoita. Even in their dying hour. Vaikka ne oli kuolemassa. But the beautiful thing about this is that Christians have
at least 2 angels to visit them at their deathbed. Mutta ihanaa on se, että kun me kuollaan, niin kristityt kuolee, niin ainakin 2 enkeliä tulee sinne kuolivuotelle. I think we all have stories of people that have died that we know. Me ehkä tiedetään tämmöisiä tarinoita kuolevista ihmisistä. And they like, I see the light. They have some sort of revelation at the end of He their saavat tämmöisen ilmestyksen, että näen valoa. And I think it's a very common occurrence among Christians. Monet kristityt on niin kuin kokenut tällaista. Sitä on tapahtunut monille. But take comfort in the fact that your loved ones, if they were Christians, of course, they had at least 2 angels visiting them and taking them with them. Eli voitte lohduttautua sillä, että jos teidän lähimmäiset oli uskossa, niin että heillä oli ainakin 2 enkeliä siellä ottamassa vastaan heitä. But notice here that there's a chasm Huomaatte, että siinä on tämmöinen niin kuin kuilu in between. siinä välissä. It's a gulf fixed, Se on tämmöinen pysyvä kuilu. permanent. It cannot be crossed. Siitä ei pääse yli. So Lazarus could not do what the rich man wanted. Eli Lasarus ei voinut tehdä sitä, mitä tämä rikas mies olisi halunnut. He wanted him to dip his finger in water and then touch his tongue with that. Että hän ei voinut niin kuin laittaa sormeansa veteen ja To quench his thirst. laittaa sitä sormea sitten sen jälkeen tämän rikkaan miehen But kielelle. nobody could cross that barrier. Hän ei päässyt sinne yli sen kuilun. And notice this whole place here, Koko tämä paikka tässä. the Greek word is Hades, Kreikaksi Hades and of course the Hebrew word is Sheol. ja hebreaksi Sheol. But notice Hades here. Eli tämä Hades, eli helvetti. Oftentimes this is translated as hell Sitä usein käännetään helvetiksi in many translations. monissa käännöksissä. And the idea there kind of messes with our mind a little bit. Ja tämä ajatus on vähän niin kuin hämmentävä. Because our modern idea of hell Nykyinen ajatus helvetistä is suffering. se on kärsimystä. But that was not always the case. Mutta näin ei ollut kuitenkaan aina tapahtunut. Tai näin ei aina ollut. This place, sometimes translated as hell, Usein käännetty helvetiksi, Hades or Sheol, Hades tai Sheol. is the realm of the dead. That's where everybody went. Se on se niin When kuin they kuolleiden died. valtakunta. So it's a very broad term that was Tuonela used. siis suomeksi. Prior to the crucifixion. Ennen ristiinnaulitsemista. So it can be said this way, that prior to the crucifixion, Ennen ristiinnaulitsemista nobody had direct access to heaven, kenelläkään ei ollut suoraa pääsyä taivaaseen, but to paradise. vaan sinne paratiisiin. So unbelievers went to torment, Uskomattomat menivät sinne kärsimykseen and believers went to paradise. ja uskovat meni niin kuin paratiisiin. In John 14:6, Jesus says, Johannes 14:6 sanoo, I am the way, the truth, and the life. minä olen tie, totuus ja elämä. No man comes to the Father but by me. Kukaan ei tule minun isän tykö paitsi minun kauttani. I personally believe that Jesus is talking about spiritually, yes, no one comes to the Father but by him. Että hengellisesti niin kukaan ei tule niin kuin isän luokse paitsi hänen kauttaan. But I also believe he's talking about physically. Ja uskon ihan fyysisesti. And I'll talk a little bit more about that in a minute. Ja kohta sanon siitä lisää. But where was the Father Mutta during missä this oli isä time? tässä vaiheessa? Well, the Father was in heaven. No isä oli taivaassa. Father Abraham was here in paradise. Ja isä Abraham oli täällä paratiisissa. Because remember in Matthew, we just cited that prayer. I think Yogi had us pray that prayer before Tästä rukoiltiin tänäänkin Jogin johdolla. the disciples' prayer. Opetuslasten rukous. You remember in Matthew 6:19-13. Muistatte Matteus 6, 13-19. Our Father who art in heaven. Isä meidän, joka olet taivaassa. So the Father is in heaven. Isä on taivaassa. So it's important to understand that prior to Christ's sacrifice on the cross, Eli tärkeää tietää, että ennen Kristuksen uhria ristillä people had no immediate access to heaven there, where I'm ihmiset pointing. eivät päässeet suoraan taivaaseen, sinne ei ollut pääsyä. That's why they were kept in this temporary place called paradise down. Eli heitä pidettiin tämmöisessä väliaikaispaikassa, joka oli alhaalla And, paratiisissa. And I think that's I don't think that's coincidental that we point to heaven today and we say heaven. Eli ei ole sattumanvarasta, että kun me puhutaan taivaasta, niin me nostetaan käsi ylöspäin. And we think about hell when we point down. Ja kun puhutaan helvetistä, niin silloin näytetään sormella alaspäin. And I think this is the reason for that, Ja tässä on se syy siihen partly. osittain. But remember in Luke 23:43, Et Luukas 23,
Yeah, 23:43. 23-40. The thief simply said to Jesus, Että varas sanoi ainoastaan, "Remember me, Lord, muista minua Herra, when you come to your kingdom." kun tulet valtakuntaasi. And what did Jesus say? Ja mitä Jeesus sanoi? He said, "This very day you will be in paradise with me." Eli tänä päivänä sinä tulet olemaan minun kanssani paratiisissa. Well, Jesus is referring to this place, Jeesus paradise. tarkoittaa tätä paratiisia. So he was not only promising this man eternal life, Hän ei ainoastaan luvannut ikuista elämää. but he was also giving him and us Hän antoi sekä Insight. hänelle että meille. insight into where he was going. Sorry. He was giving information to where he was going Eli hän kertoi siitä, mihin hän itse oli menossa and where that man was going. ja mihin tämä mies oli menossa. So the thief repented. Eli varas teki parannuksen Christ knows his name. ja Kristus tietää hänen nimensä. The rich man did not repent, Rikas mies ei tehnyt parannusta, and Christ does not know his name. eikä Kristus tiedä hänen nimensä. But if anyone ever asks you, Jos joku kysyy teiltä, did Jesus go to hell after his crucifixion? jos joku kysyy teiltä, että menikö Jeesus helvettiin ristiinnaulitsemisen jälkeen, Between his crucifixion and his resurrection, eli niin kuin ristiinnaulitsemisen ja sitten ylösnousemisen välillä, you can say yes and no. sä voit sanoa, että kyllä ja ei. So you have to explain what the difference is. Ja täytyy selittää se ero. That he did go to this place that's translated as hell, but it's Hades or Sheol. Eli Jeesus meni helvettiin, mutta se on tämä paikka, joka käännetään sanalla Hades tai Sheol. And explain that there are two different sides to that. Ja selittää, että siellä on niin kuin kaksi puolta. But I also want to tell you that Jesus, there's a teaching out there. Eli myöskin Today. sellainen opetus on olemassa, The teaching is that Jesus had to go into the place of torment että Jeesuksen täytyy mennä sinne niin kuin kärsimyksen puolelle, because he had to finish suffering for us. koska hänen täytyy niin kuin, täyttää se kärsimys meidän puolestamme. To finish his work of atonement. Eli täyttää tämä sovituksen työ. I believe that's a false teaching. Ja mun mielestäni tämä on väärä opetus. When Jesus died on the cross, Kun Jeesus kuoli ristillä, in John 19:30, his last word was, "It is finished." eli Johannes 19:30, siellä hän sanoi, että se on täytetty. He didn't need to suffer anymore. Että hänen ei enää tarvinnut kärsiä. He completely fulfilled the work that his Father gave him to do. Eli siinä ristillä hän oli täydellisesti niin kuin täyttänyt sen työn, minkä Isä oli hänelle antanut. So that he could atone for the sins of the whole world. Joten hän pystyi sen perusteella jo niin kuin sovittamaan koko maailman synnit. 1 John 2:2 says that. 1 Johannes 2:2 sanoo näin. That he is the atonement for the whole world, whether they receive it or not. Eli hän on niin kuin koko maailman sovitus riippumatta siitä, otetaanko hänet vastaan vai ei. But I believe Jesus entered into paradise. Mä uskon, että Jeesus meni sinne paratiisin puolelle. How long was he there? Ja kauanko hän oli siellä? Matthew 12:40 tells Matteus us. 12:40 sanoo, I believe that's my convictions. tämä on minun vakaumukseni. He said, "For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the fish, Aivan kuten Joona oli 3 päivää ja 3 yötä valaa vatsassa, so shall the Son of Man be. niin myöskin ihmisen pojan on oltava 3 days and 3 3 nights päivää ja 3 yötä in the heart of the earth." maan povessa The Greek word for heart is cardia. tai maan sydämessä. And Eli that's kreikan sana kardia on sydän. Just like we have a heart, a Niin kuin meillä cardia. on sydän, kardia. This basically it's inside of our body, in the center of our body. Basically, it's in the center. Se on meidän, niin kuin, Little to the left, but- meidän kehomme niin kuin keskellä, But vaikka ei ihan keskellä ole. I believe what he's saying is he entered into the heart of the earth. Siinä sanottiin, että hän meni niin kuin maan keskipisteeseen. Where exactly that is, we don't know. Sitä, missä hän oli, niin sitä me ei tiedetä tarkkaan. There are a couple of verses that we can look at that give us a little insight into that, what he did during those three days. Muutama jae antaa kyllä vinkkiä siitä, mitä hän teki näinä 3 päivänä. And so I'm just going to read 1 Peter Mä luen 1 Pietari 3:18, 3:18, 19 and 20. 13, 18, 19, 20. For Christ, Pieni. for, Ota vähän. yep. Just a second. Joo. For Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit.
Eli niin kuin Kristus kärsi kerran kuoleman syntien tähden, vanhurskas vääräin puolesta johdattaaksensa meidät Jumalan tykö. Hän, joka tosin kuoletettiin lihassa, mutta tehtiin eläväksi hengessä. by which also he went and he preached Jossa hän myös meni pois ja saarnasi unto the spirits in prison, vankeudessa oleville hengille, which were previously disobedient, jotka muinoin eivät olleet kuuliaiset, when once God had patience, waiting patiently on them kun Jumalan pitkämielisyys odotti in the days of Noah when the ark was being built. Noan päivinä silloin, kun valmistettiin arkkia. So that gives us a little bit of insight. Tämä antaa vähän niin kuin vinkkiä siitä. These spirits in verse 20 were once disobedient people. Eli nämä henget olivat aikaisemmin niin kuin tottelemattomia. They died in the flood. Ja ne kuolivat niin kuin siinä tulvassa. And basically, this is the largest group of mankind ever to experience a universal judgment. Eli tässä on nyt niin kuin suurin ihmisjoukko niin kuin ihmiskunnan historian aikana, jotka on joutunut tuomiolle. So here he is preaching Ja tässä hän saarnaa to them, näille, but it's not a message of salvation, mutta se ei ole niin kuin pelastuksen viesti, but it's a public proclamation of a victory. vaan se on niin kuin julkinen niin kuin tällainen julistus niin kuin voitosta. The word is caruso, Sana on karuso, and not the word used for preaching as unto salvation. joka ei tarkoita sitä, että saarnattaisiin niin kuin pelastuksesta. And we're just going to look at one more verse just as we wind down here in Ephesians chapter 4. Katsotaan vielä yksi jae ennen kuin siirrytään muualle. Efesolaiskirjeen 4. luku, Ephesians 4:7, jae 9. 7-9. And but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Eli, mutta itse kullekin meistä on armo annettu Kristuksen lahjan mitan mukaan. Wherefore he saith, when he ascended up on high, Sen tähden on sanottu, hän astui ylös korkeuteen, he led captivity captive. hän otti vankeja saaliikseen. Now he ascended, what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth? Mutta että hän astui ylös, mitä se on muuta kuin, että hän on astunut alaskin maan alimpiin paikkoihin. So we see first that Christ descended in the lower parts of the earth, the cardia of the earth. Eli ensin hän niin kuin meni sinne maan sinne sydämeen, sinne syvälle alas, But then he ascended up ja sitten hän nousi ylös into heaven. taivaaseen. Many scholars believe that this is the very heart of the earth. Monet oppineet uskovat, että tämä maan sydän And when he ascended in verse 8 here, on niin kuin siellä maan keskellä. Ja sitten kun hän nousi ylös, he led captivity captive. hän saa vankeja saaliiksensa. So all those people that were captive here, that were sort of like imprisoned, Ja ne, jotka olivat niin kuin vankina täällä paratiisissa. but in a positive way imprisoned. Ihan hyvässä vankilassa But siis. they were kept there. Niitä pidettiin siellä kuitenkin. They were taken to Ja heaven heidät vietiin sitten taivaaseen with him at that time. sillä hetkellä. Because again, remember that no man comes to the Father but by me. Kun kukaan ei pääse taivaaseen muuta kuin Jeesuksen kautta. I believe Jesus had to lead them there personally, and he wanted to do that, Ja escort Jeesus, them there. mun uskomuksen mukaan, niin hän johdatti heidät sinne henkilökohtaisesti sinne So taivaaseen. he led Father Abraham, Hän johti isä Abrahamin, Lazarus, Lasaruksen and the thief on the cross, ja samoin tämän ristin ryövärin. and all Old Testament saints, Ja kaikki nämä vanhan testamentin pyhimykset, all that had believed in God, just like Abraham had done, jotka oli uskonut Jumalaan, niin kuin Abraham. were justified by faith in Yahweh. He niin kuin saivat sen vanhurskauksen siitä uskosta Jahveen. He led them to Ja heaven. Jeesus vei heidät taivaaseen. So today, paradise has been moved to heaven. Eli nyt tämä paratiisi on siirrettykin taivaaseen. This place, torment, Tämä kärsimyksen paikka, I believe it remains. It's in the same place, se down. on siellä alhaalla edelleenkin. And I believe that it eventually will be cast into the lake of fire. Ja uskon, että se jossakin vaiheessa viedään sinne tulijärveen. That's Revelation chapter 20, 14, verse 14. Eli ilmestyskirja 20:14 kertoo siitä. Death and Hades, death and this place
will be cast into Joo, Gehenna. joo, eli Yeah. tämä kärsimyksen paikka, niin se viedään sitten sinne tulijärveen. Because 4 times Jesus mentions a place called Gehenna. Ja 4 kertaa Jeesus puhuu tämmöisestä paikasta kuin Gehenna. And it seems to be describing this lake of fire that's mentioned here. Ja mun käsittääkseni se kuvaa nimenomaan tätä tulijärveä. And that's the final place of hell. Ja se on se helvetin viimeinen Or torment. paikka, kärsimyksen viimeinen paikka. Because paradise is already gone to Ja heaven. paratiisi on jo mennyt Joo. sinne taivaaseen. Just to end with this thought, Ja vielä lopuksi haluan tästä sanoa tästä ajatuksesta. Ezekiel 33:11, Hesekiel 33:11. and I'll just paraphrase this for you. Ja mä sanon tämän omin sanoin. But he says, as I live, saith the Lord God, Niin kuin minä elän, sanoo Herra. I take no pleasure in the death of the wicked, Mä en niin kuin iloitse siitä pahan tuhoutumisesta, but that the wicked would turn from his way and live. vaan että he tekisivät parannuksen ja eläisivät. In 2 Peter 3:9, Ja 2. Pietari 3:9. he is not willing that any would perish, Hän ei halua, että kukaan niin kuin kuolisi, but that all would come unto repentance. vaan että kaikki tulisi parannukseen. You know, hell was never created for man. Helvettiä ei ollut luotu ihmisiä varten. Matthew 25:41 tells us that. Matteus 25:41 sanoo näin. It was made for the devil and his angels. Se oli tarkoitettu paholaisille ja hänen enkeleilleen. But because God is who God is, Mutta koska Jumala on, kuka hän on, and because who we are, ja sen takia, että me ollaan, ketä me ollaan, we are created with a soul and spirit meille on luotu henki ja sielu, that is immortal, joka on ikuinen, that will never die. joka ei ikinä kuole. So our soul and spirit have to go somewhere. Eli sielun tai hengen pitää olla jossakin. And because we are sinners, Ja koska me ollaan syntisiä, God's very righteousness demands that sin be punished. että Jumalan vanhurskaus ja oikeudenmukaisuus vaatii, että synti pitää rangaista. His justice demands that people go to hell, Jumalan separated from oikeudenmukaisuus him. vaatii sitä, että täytyy olla se rangaistus. But his love is Mutta hänen rakkautensa that everyone would come unto the saving knowledge of him. haluaa, että kaikki tulisivat niin kuin tähän That's his desire. pelastavaan tietoisuuteen. hänestä. Constantly he's seeking people everywhere on the earth Hän etsii ihmisiä koko ajan. because he doesn't want anyone, not even one, to Hän ei go halua, että separated. yksikään joutuu eroon. That's his heart for us today. Se on hänen sydämensä niin kuin meitä kohtaan. And today when we die as believers, of course, Jos me tänä päivänä kuollaan uskovina, we go directly into the presence of Jesus. me menemme suoraan Jeesuksen läsnäoloon. We don't go to paradise. It's Me ei not mennä there anymore. paratiisiin, We go to heaven with him, mennään taivaaseen where Jeesuksen Christ luokse, is seated at the right hand of the missä Father. Jeesus on niin kuin isän oikealla puolella. Ephesians 2:6. Efesolaiskirja That is 2:6. our place as believers. Se on meidän paikkamme We uskovina. will be seated with him Me ollaan siellä, istutaan Jesus. siellä Jeesuksen kanssa, at the right hand of the Father isän oikealla puolella, forever. ikuisesti. And you know what? This is a great comfort for us, isn't it? Tämä on lohduttava sanoma. In John, chapter 14, Jesus comforts his disciples and he tells them, Johannes 14. luvussa niin Jeesus lohduttaa opetuslapsiaan. let not your heart be troubled. Älköön sydämenne olkoon niin kuin murheellisia. You believe in God, believe also in me. Uskokaa Jumalaa ja uskokaa minuun. In my Father's house, Isäni kodissa my ylhäällä Father's house, there are many rooms. on paljon huoneita. And I go away to prepare a place for you. Ja minä menen valmistamaan sijaa teille. And he promises that he will come again and bring them unto himself. Ja hän lupaa, että hän tulee takaisin ja tuo niin kuin kaikki luoksensa. That where he is, Että missä hän on, they may also be, that Että we may also be. että me voimme olla siellä, missä hänkin on. And he reminded them that they know the way. Ja hän muistutti, että tehän tiedätte tien. Thomas, do you remember Thomas in that same passage of John chapter 14? He says, Thomas sanoi siinä luvussa 14, we don't know where you're going. How can we know the way? emme me tiedä, minne sä oot menossa, että miten me voitaisiin tietää tie. But Jesus said, Ja Jeesus sanoi, you know where I'm going. I'm going to the Father's house. te tiedätte, mä oon menossa isän kotiin. And I am the way. Ja minä olen tie. So he was telling him, yes, you do know the way. Kyllä te tiedätte sen tien. I am the way, the truth, and the life. Minä olen tie, totuus ja elämä. And just to think about this, I just want to maybe quickly read, Luen vielä pikaisesti tässä just in closing. lopuksi. Always looking for something here, but you know what? I don't need that.
Just in closing, I'm just going to read a couple of verses here. No, mun piti lukea tässä pari jaetta vielä. Because this is our ultimate destination, Revelation chapter 21. Ilmestyskirjan 21. luku. Tämä on se meidän lopullinen päämäärä. You don't have to turn there. Ei tarvitse katsoa sitä. But let me just say it this way. Mä sanon sen näin. God will wipe away all of our tears. Ja Jumala pyyhkii kaikki kyynäret pois. There will be no more death. Ei ole kuolemaa. There will be no more sorrow, no more crying. Ei ole surua eikä itkua. Neither shall there ever be pain again. Eikä kipua. Never pain. Ei ikinä kipua. For all the former things are passed away. Kaikki vanha on mennyt pois. And it's all because of what Christ did for us on the cross that he provides a way for us. Ja tämä kaikki sen takia, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme ristillä. And I love this cross. Mä rakastan tätä ristiä. And I never want to forget that it's an old wooden cross. Mä en halua unohtaa, että tämä on vanha puinen risti. A painful cross. Kivulias risti. And I have a silver cross around my neck as well. Mulla on myöskin tämmöinen hopearisti kaulassa. But I understand that Jesus shed his blood and died on that cross. Mutta mä ymmärrän, että Jeesus vuodatti verensä siellä ristillä. So there's nothing left for me to do as a believer. Uskovana mulla ei ole mitään, mitä mä voin tehdä. I can rest in him. Mä voin levätä tässä tosiasiassa. And as Yogi was sharing John chapter 15, I can abide in the vine. I can rest in him. Niin kuin Jogi tässä jakoi tästä Johannes 15, että mä voin pysyä tässä viinipuussa. And as I do, there will be fruit in my life. Ja kun mä pysyn siinä, niin silloin hedelmä syntyy. Much fruit. Paljon hedelmää syntyy. God will produce it. Jumala tuottaa sen. But what he wants now is just for me to get to know him in a very personal, intimate way. Ja hän haluaa, että minä olen niin kuin henkilökohtaisessa intiimissä suhteessa hänen kanssaan. Because I'm going to spend eternity with him. Koska mä vietän ikuisuuden hänen kanssaan. I want to get to know him now on this earth. Haluan oppia tuntemaan hänet jo täällä maan päällä. And so thank you, Jesus. Kiitos Jeesus. Thank you, Father. Isä, kiitos. We are so thankful that we get to spend eternity with you. Ihanaa, että voidaan olla sun kanssasi ikuisuus. Thank you that you have prepared the way. Kiitos, että sä oot valmistanut tien meille. Thank you that we can place our faith in you today. Kiitos, että me voidaan panna uskomme sinuun tänään. That we can repent of our sins. Voidaan katua syntejämme. And we can say, Jesus, Voidaan sanoa, Jeesus, receive me into your family. ota minut perheeseesi. Let me know you today as my Savior. Anna minun tuntea sinut niin kuin vapahtajanani, henkilökohtaisena pelastajana. And I just want to encourage if there's someone here that doesn't know that. Ja jos joku joku ei tunne tätä eikä tunne Jeesusta. I believe it's a one-time decision that we make. Se on tämmöinen kertapäätös, joka me tehdään. Just like the thief on the cross. Niin kuin ristiryöväri teki. Jesus, you know my heart. Jeesus, tiedät mun sydämeni. I'm sorry for my sins. Mä oon pahoillani synneistäni. Remember me when you come into your kingdom. Muista minua, kun sä tuut valtakuntaasi. And he will say, yes, thank you, I remember you. Jeesus sanoo, että kyllä, mä muistan sut. Place you in his family at that moment. Ja siinä vaiheessa sut sijoitetaan Jeesuksen perheeseen. And you will forever be a part of his family. Ja sä oot siinä Jeesuksen perheessä ikuisesti. And so, Jesus, we thank you for that. Jeesus, kiitos siitä. And bless the remainder of our time. In your holy name we pray. Ja siunaa meitä tää tätä kokousta. Sun nimessä rukoillaan. Amen. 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 Thank you.